Okei. Me ollaan nyt menossa jäälle just tässä ja täällä on tosi hieno ilma. Ei saa kirroilla. Ei saa kirroilla rumaan tulla. Mä oon kirroilla. Aurinko. Ei helvetti oikeesti, se on hieno. Mä oon uusi tyyppi näissä Roosan. Voitko sanoa? Ratsastetaan yhdessä auringon laskuun. Me ratsastaa nyt ihan oikeesti aurinkoon. Tää on ihan ylisiistiä oikeesti. Me ollaan Tässä täällä tuli niin hyvä. Mitä? Me ollaan täällä kurpissa kärryissä sun kanssa. Me ollaan Syynissä. Tuhkimoita. 2 tuhkimoa. Varustus on +10. Väkävä. Eikö te voi pysähtyä tuolle? Irti! Mä otin videoa koko ajan! Oh god. Häh? Joo. Mun sormet jäätyy. Oota. Tää on ihan lumessa tää kamera. Ei se varmaan näy mitään. Tää on silti hieno. Mä en tunne mun ylähuulta, se meni ihan täyteen jäätä ja lunta. Pakko kuvata nyt näitä maisemia oikeesti ja sinua tietenkin. Kylmä taivas. Meni pikkusen täysin. Oli ihan ok. Oli ihan semi. Ei se mennyt edes täysillä. Vittu kun Hyvä, ettei mennyt. ylähuuli aivan tunnoton, kun se tuli täyteen lunta. Sitä nyt saattaa huivi. Jääjytis. Hyi. Jaksaa Lavina! Miten tuo pomppi tuo hevonen? Parain. Onks varma, että se on hevonen? En. Se voi myös olla jännis. Se loikki aina ojia. Ei tarvii siis piätellä yhtään, kun täällä oli paljon silloin. Niin. Antaa mennä vaan. Nyt kysytään kuulumisia. Se on vaikea ottaa, kun tuo aurinko paistaa tähän ja ei näe yhtään mitään. Paavolla Raviina. Onko sulla Raviina? Lavina kilometri. Sulla on Raviina. Hei Lavina, nyt tehdään Ravies-tarkastus. Ei, sä oot ihan perus. Oi hieno silmä. Nyt vaihdetaan ratsastajaa. Voi pelkäältä. No. Näyttääkin siltä. Niin, jos se liikkuu. Ai kun pulkka liikkuu. Ihan kunnolla perille, niin, koska mulla lähti alusta irti tähän viimeisellä laukkatäskellä. Lindaa pelottaa, että sillä lähtee jalustalle irti. Linda, only once we live.
hirveä jytiin. Niinpä. Kuuluuko tommonen? Kuulu. Ja jytinä vaan kuuluu. Kun jää kantaa ääntä, niin se kuuluu kaukaa. Lähtipä nyt.